Moi! Onko teidän seurakunnassanne jo simultaanitulkkaus 70 kielellä? No, ehkä ei ole tarvetta ihan sellaiselle, mutta tänä päivänä se on teknisesti mahdollista ihan ilmaiseksi. Tämä kertoo myös siitä, missä ajassa me elämme ja minkälaisia mahdollisuuksia tekoälyn myötä on tullut myös evankeliumin eteenpäin viemiseksi median avulla. Samaan aikaan, kun me voidaan hyödyntää näitä tekoälyratkaisuja, niin meillä on käytössä myös sosiaalisen median kanavat ilmaiseksi kaikkialle maailmaan. Me voidaan evankeliumi viedä käytännössä meidän sukupolven aikana loppuun. Ainut ongelma ja rajoite, jonka mä näen tänä päivänä, ei ole teknologia ja välineet eikä rahakaan, vaan se, että ollaanko me valmiita astumaan siitä omalta mukavuusvyöhykkeeltämme ulos ja olemmeko valmiita muuttamaan niitä totuttuja työskentelytapojamme, jotta evankeliumi voitaisiin viedä kaikkialle. Mä pyydän, että rukoile, että Jumala avaisi näitä kuvioita ja me voitaisiin viedä evankeliumi loppuun asti. Jos sä haluat olla tässä mukana, niin laita mulle viestiä tai heitä kommenttia tuohon videon alle. Moi moi!